Tällä kertaa tehtiin kajakkipyörähdyksiä, yritettiin volttia ja sitten mä mietin, että miten päin norsakkia pidetään kädessä. Tämmöiseltä näyttää mun lauantai-treenit. Lauantai alkaa yleensä aamuhallilla, jossa tykkää harjoitella grönlantilaistyyppisiä pyörähdyksiä. Yleensä aloitan helpommista, joita tehdään melan kanssa. Ja sitten kun lämpö on saatu päälle, niin siirryn haastavempiin, missä käytetään tuommoista harppuunaheittokapulaa, eli norsakkia. Pitää myös laittaa tänne näitä, mitkä ei aina nouse, koska se kuuluu lajiin yllättävän usein. Sitten kun rollit rupeaa sujumaan kapulalla, niin pitäähän se kokeilla vielä, jos vaikka tulisi onnistuminen ilman apuvälineitä. Lauantai-iltaisin on hallitreenien aiheena yleinen sekoilu freestyle-kajakilla. Tää on ollut mulle hyvä treeni pois merikajakista ja oppia uusia temppuja eri näkökulmista. Tällä kertaa harjoittelin volttia, mikä nyt jäi sitten lopusta joka kerta vähän vajaaksi. Lopuksi vielä pyörittely käsin takakannen kautta. Ja sen jälkeen rupeaa oleenkin treenit päivältä taputeltu. Tässä vielä muutama rolli ja sen jälkeen yksi epäonnistunut voltti. Mahaplätsiinhän se siitä tuli. Kiitos jos jaksoit katsoa tänne asti. Seuraavaan kertaan.